vietyäni vammaisen poikani Pasilan päiväkeskukseen vaelsin halki hämärän Itä-Pasilan. Asukastalon ikkunasta huikki valoa, ylitin betonisen kävelysillan. Huikahdin virastokeskuksen lämpöön. Lattianpesukoneen kuljettaja suhasi tuttuja kiemuroitaan lakaisten ja pesten harmaita ja vaaleita laattoja. Opastin sillalla vinkuin viulun. Asemalle saapui ja lähti junia. Ostin marketista viinen. 12 pilarisen sillan 6 jalkoväliin oli kohonnut kiiltävä rakennusteline tihenkö. Kotelopalkin päälle valetusta kansilevystä syntyy ajallaan kantava kulkuväylä liikenteelle ja jalankulkijoille. Katselin uutta ja vanhaa siltaa. Kummatkin vievät laakson yli yhdistävät tiet. Ihmisäly on yhteisöllistä. Ihmisten yhteistyö tuottaa iloa ja kauneutta. Viisaus vieroksuu sanelukoita. Käskemällä ei synny kauneutta. Rakentamisessa taloudellinen voitto on huono inhimillisyyden ja viihtyvyyden mittari. Stadi säästää koulu-, sosiaali- ja terveysmenoissa. Stadi päästää bisneksen pyörimään. Idän ja lännen väliin nousee uusi lähi. Me emme kaipaa kaupungin osaamme jättikouluja, jättiterveysasemia, kongressipalatseja ja pilvenpiiriä. Me haluamme päättää omista asioistamme. Me haluamme säilyttää oman kotipaikkamme. Oman maisemani, oman Pasilan.